Moi Suomi! Mun nimi on Alina ja mä haluan opettaa sulle silmäjoogaa, mikä on siis luontaista näkökyvyn parannusta ja siitä huolehtimista olotilaoptimoinnin kautta. Mä opin tämän taidon Intiassa noin 3 vuotta sitten, jonka jälkeen mä oon sitä omassa arjessani havainnoinut, opiskellut, käyttänyt ja hyväksi todennut. Näin joulualla mä oon kelannut, että mä haluan antaa tämän kaiken tiedon ihan ilmaisiksi sulle lahjana. Ihan vaan siksi, koska lahjojen saanti ja antaminen on mun mielestä ihan parasta. Toivottavasti sä oot rohkea ja tuut mun mukaan tälle matkalle itsees ja terveytees Facebookissa sivuilla aijooga.fi. Pyydät friendit messiin, rakastat ittees just sellaisena kuin sä oot ja kohtelet muita niin kuin haluaisit ittees kohdeltavan. Tässä maailmassa on niin paljon pahaa ja sen arvot on niin vääristyneet, että nyt on aika laittaa vastapalloa ja antaa rakkaudellisten tekojen puhua puolestaan. Tervetuloa mukaan. Rauhaa ulos, rakkautta sisään. Näin täällä mun mielestä meidän olla pitää. Kiitos.